pois, enempää mä en osaa, en tuli kyllä soittanutkaan, mutta ei sen puoleen nyt. Täällä morjens minä jälleen. Ja nyt sitten on aika vastata kysymykseen, jota on kyselty. Ja kun katselen mun biisien aiheita, niin siellä aika lailla yksi aihe nousee ylitse muiden. Niin kuin varmaan ehkä näette, mun naamakin ehkä loistaa. Kun mä ajattelenkin kyseistä aihetta, nimittäin Japania. Että miksi mun musiikki pyörii Japanin ympärillä niinkin paljon? No, se pyörii sen takia Japanin ympärillä, koska mun elämä pyörii Japanin ympärillä tällä hetkellä. Ja kysymys sitten, miksi? Vastaus hyvin lyhyt, kaksisanainen lause, en tiedä. Joo, siis mullahan on monta kertaa puhunut, mä en usko sattumiin, en vaan. Mä uskon, että kaikilla on joku tarkoitus. Noin vuosi sitten. Japani vaan jostakin tuli mun elämään ihan kerta kaikkiaan. Siis ensinnäkään siis mä en ole koskaan käynyt Japanissa. En ole valitettavasti päässyt käymään. Mä en tunne sieltä ainuttakaan ihmistä. Mulla ei ole minkäänlaisia muitakaan yhteyksiä Japaniin. Mä en osaa sanakaan japania. En ole siis todellakaan en yhtään. No sushi, se nyt vissiin, osaanko mä sitäkään oikein. Wasabi. Konnichiwa. No meneekö sekään nyt oikein? No ei sillä väliin, mä en osaa sitä todellakaan yhtään. Ja siis se on vaan nyt kerta kaikkiaan Japani tullut mun elämään, että yritin rimpuille vastaan, mutta kun mulla tapahtuu näitä tällaisia, aikanaan tuli Saksa mun elämään 30 vuotta sitten, ihan samalla lailla, vaikka mulla ei ollut tähän maahan mitään yhteyksiä, mä otan sen jonkun toisen videon aiheeksi. Ja nyt sitten on Japani. Ja mä oon nyt sitten mennyt virran mukana ja mulla on tullut sellainen aivan mieletön kaipaus Japaniin. Mä en tosiaan, kuten sanottu, koskaan käynyt siellä. Mulla on kauhean ikävä Japaniin. Siis mulla on todella kauhean ikävä sinne. Ja mä sitten matkustan pianon ääressä sinne, pianon kyydissä Japaniin. Mä kerron siitä, miltä mä kuvittelen, että japanilaiset maisemat näyttää, miltä japanilaiset linnat näyttää ja miltä tuntuisi matkustaa pikajunalla Osakaan. Mulla tulee melkein kyynelet silmiin, kun mä mietin sitä, että mä olisin joskus vaikka sen luotijunan kyydissä tai pääsisin teeseremoniaan tai japanilaiseen temppeliin. Tai siis ylipäätään, siis siellä maassa olisi niin paljon kaikkea, mitä mä haluaisin nähdä ja kokea. Et nyt tänne vihdoin viimein tuli japanilainen ravintola. Mä olin ihana. Siis tänne pikkukaupunkiin ei tullut vietnamilaista, ei meksikolaista, ei italialaista, ei kreikkalaista, vaan japanilainen ravintola. Mä oon aivan niin kuin, ihanaa. Huomennakin mä menen itse asiassa hakee sieltä sofkat, kun ensimmäistä saa pöytävarausta tehtyä, kun viikon päähän korkeintaan, mutta hyvä asia, bisnes pyörii. No joo, mutta siis mä matkustan tällä musiikilla sinne Japaniin, että tässä nyt on tullut nyt siinä mielessä vähän yksipuolista tästä musiikista, mutta siis mä haluan matkustaa edes näin sinne. Niin ja nyt joudutte kuuntelemaan Japania-aiheisia biisejä sitten jatkossakin todennäköisesti. Ja siis mähän on Japanille, mä jotenkin koen olevani myös kiitollisuuden velassa sen takia, että mähän on ollut siis, kaikki tietää, Jonna ja Kokispullo on ollut symbioosissa semmoiset niin kuin 18 vuotta voisin sanoa. Mä niin kuin lipittelin semmoinen 3 litraa kokista päivässä, laittia tosin, mutta ei sekään mikään terveyspommi ole. Ja mä sain sen lopetettua vuosi sitten kesäkuussa, siis kesäkuussa 24. Mä pääsin siitä kerralla eroon ja mulla on nyt tullut tilalle, nyt on niin kuin Jonna ja teekuppi. Ja ette varmaan ikinä arvaa minkä maalaista teitä juon. 1 pisteen vihje. Sen maan ensimmäinen kirjain oli I ja viimeinen I. No joo, ei siis oikeasti mä juon japanilaista vihreät teetä aivan hirveästi. Mä en ole todellakaan millään dietillä enkä millään, vaan mä tykkään siitä. Mä juon siis noita semmoisia, missä on vähän vähemmältä kofeiiniä. Mä yritän vähän kofeiiniä rajoittaa, kun sitä on tullut tässä viettyä silleen niin kuin viimeisen varmaan seuraavan 50 vuoden edestä, sen verran tosiaan joista kokista. No semmoinen 20 litraa viikossa, laskekaa siitä, mitä tulee silleen 18 vuoden aikana. Tulee semmoinen pieni uima-allas varmaan täytetty sillä. Niin mä oon siis sen vihreän teen myötä, siis mulla tuli nyt, että kokeillaanpas japanilaista vihreätä teetä, kun Japania nyt tulee omista ja ikkunoista, niin mulla on siis elämänlaatu parantunut aivan valtavasti. Nyt mä oon juonut nyt sitä, nyt semmoinen, kyllä sitä menee siis muutamia litroja päivässä. Se on mun ruokajuomana ja ihan ylipäätään mä juon sitä kaiken kanssa nykyisin. Niin alkoholikin vaihtui siihen vuosi sitten. Niin mä juon sitä sitten just hoichaa ja sit mä niin lausun niitäkään oikein. Chenmaicha ja kukicha ja pancha, ne on niitä semmosia, missä on vähän vähemmän kofeiiniä, mutta tosi paljon makua. Ja joo, sitten ylipäätään mulla on japanilainen ruoka ruvennut maistumaan. Mä menen mieluummin syömään sushia kuin vaikka mäkkäriin.
Ja siis todellakaan, kuten sanottu, mä en ole millään dietillä, mä en ole hurahtanut, vaikka jotkut aina sanoo, että Jonnalla taas niin kuin vähän Jonnan näitä hurahduksia, mutta kuten sanottu, näillä hurahduksilla on aina ollut joku syy. En tiedä nyt miksi Japani, ja eikä se ole mun tehtävä tässä vaiheessa tietää, jos se selviää joskus, niin sitten selviää, mutta tässä vaiheessa mä nyt vaan matkustan sitten Japaniin ja haluan sinne maahan, jos täällä jotain japanilaisia kuuntelee, nyt varmaan hirveästi osaakin suomea, mutta jos on, niin terveisiä Japaniin ja sinne nousevan auringon maahan. Musta tuntuu, että sokeakin voisi nähdä siellä auringon. Mä pystyn valoa näkemään jonkun verran, mutta siis auringon nousun näkeminen Japanissa siis. Voi että. Ja siis mä en lähde Japaniin 2 viikon turistimatkalle, vaan mä lähden sitten kyllä sitten mun miehen kanssa pidemmäksi aikaa. Että kyllä siinä puhutaan kuukausista jo. En tiedä miten, en tiedä koska, en tiedä milloin ja miten se voisi onnistua, mutta mulla on vähän semmoinen periaate, että mä en luovuta. Jos mä oon jotakin saanut päähäni, ja ihmiset, te, jotka tunnette mua paremmin, niin tiedätte, että Jonna the jääräpää. Ja mulla on tapannut saada kaikki ne mä haluan. No joo, siis mä oikeasti niin mä oon saanut siis, jos mä uneksinut jostakin siis todella paljon ja se on jotenkin toteutunut se unelma. Mä rohkaisen teet kaikkia muitakin, että olisi sun unelma Japani tai olisi laskuvarjohyppy tai no, mitä se nyt unelmoi, jonnekin matkustamisesta, jostakin kokemuksesta, jostakin, että vaikka no, maalaisit joskus taulun, vaikka se esittäisi mitä, niin no okei, siis lehmä ei opi lentämään, sokea ei voi ajaa autoa, mutta et aina siis unelmia pitää olla ja niitä kohti mä toivottavasti lähden jonain päivänä nousevaa aurinkoa kohti. Ja nyt mä lähden taas tätä videolaitetta kohti, koska tää taaskaan tää Kaukosaari ei varmaan ota videoa pois päältä, niin mä otan sen sitten itse. Mutta mä en tiedä, japaniksi sanotaan näkeviin, mä en osaisi kumartaa japanilaisittain, mä en osaisi tehdä mitään japanilaisittain muuta kuin nauttia nousevasta auringosta ja juoda teetä ja iloita elämästä. Iloitse sinäkin. Moi moi!